Arvoisat kurssilaiset, toivotan teidät tervetulleeksi tänne akvarellimaalauksen hienoon hommaan. Teitä on siellä suuri joukko, isoja ja pieniä. Minä ajattelin, että minä ensimmäiseksi kerron näistä välineistä, mitä voi käyttää. Niitä on niin paljon enemmän kuin mitä minulla on tässä esiteltävänä, mutta joitakin tässä näytän. Ensin puhun papereista. Koulussa käytetään vähän heikkotasoisempaa paperia, sillä kallis akvarellipaperi ei aloittelijalle ehkä oikein sovi, se oli liian kallista ostaa. Mutta kyllä silläkin tullaan aluksi toimeen oikein hyvin. Sitten mulla on tässä tämmöinen lehtiö, joka on tämmöinen rengaslehtiö, jossa ei paperit ole kiinni. Vesiverimaalauksessa on edullisempaa, että on semmoinen lehti, että paperi on joka puolelta kiinni. Silloin se ei kastuessa ollenkaan rupea käyristymään. Ja oikein hyvässä akvarellilehtiössä se on niin hyvin siihen pingoitettu, että se vasta sitten, kun on työ valmis, sitten se varovasti veitsellä reunoista ottaen se otetaan pois siitä. Tämä on nyt A-koko. Paperiahan luokitellaan eri kokoisena. Tämä on A. Tästä puolet on A4, niin tarkoitin. Ja tässä puolet on A5. Sitten on vielä niin kuin kaksi tämmöistä. On A3. Teillä useimmilla on se kolmonen. Tietysti riippuu siitä, minkä kokoisia kuvia aikoo tehdä. Jos on ihan pieni aihe, niin turha ottaa sitten semmoista suurta pintaa. Ja kun te aloitatte jonkun työn, niin ajatelkaa, miten te sijoitatte siihen paperille sen, siihen lehtiöön. Koska ne 4 sivua, ne niin kuin sulkee sen tilan sisäänsä. Se täytyy ajatella valmiiksi, miten sommittelette, minkä kokoisia ne kuvat ovat. Tässä minä näytän tämmöisen vähän tasokkaamman lehtiön. Niitä on eri maissa valmistettuja. Tämä on saksalainen, Söllershammer. Ja tämä on hiukan semmoista karkeapintaista, tämä paperi. Ja monet mun tuttavat taiteilijat käyttää tätä. Esimerkiksi Nandor Mikola, joka on kuuluisa meikäläinen maalari, hän käyttää tätä paperia. No, sitten on hyvin hyvä paperi, jota minä myöskin suosittelen ja käytän itse. On italialainen Fabriano. Ja näitä lehtiöitä on monen kokoisia, isoja ja pienempiä. Tämä on melkein niin kuin 2 A3. Kun te maalaatte jotakin, on hyvä aina olla sellainen koettelupaperi. Ja se olisi hyvä, jos olisi samaa paperilaatua kuin itse se taideteos. Kyllä siihen tietenkin käy muukin. Sitten vesiastia, jota tarvitaan. Tässä nyt on näin iso tämmöinen ja se on hyvä, jos se on suuri, koska pensseliä, sivellintä on hyvä huuhtoa väljällä vedellä. Me tarvitsemme kenties muunkin vesiastian. Semmoisen pienen, johon me sekoitamme, teemme jonkun semmoisen väritilkan, joka tarvitaan samaa väriä ohuesti paljon. No sitten minä esittelen nämä värit. Ihan kaikista yksinkertaisin väripaletti on tämä, tällainen. Ja siinä on näitä perusvärejä, päävärejä, kutakin 2 keltaista, punaista, sinistä. Ja toinen näistä on lämpimämpi aina ja toinen kylmempi. Ja kun me sekoittelemme näitä väriä, näistä saa syntymään kaikki muut värit. Ne on sen takia, niiden nimi on perusvärit, päävärit. Ja minä tulen kyllä puhumaan erikseen väriopista. Akvarellimaalarin ja tietysti öljyvärimaalarin ja kenen tahansa maalarin ja piirtäjän on hyvä
niin kuin itselleen omaksua värioppi, että osaa sekoittaa näitä värejä oikein. Sitten minä esittelen, no niin, tämä oli se yksinkertaisin, jolla tullaan toimeen aivan hyvin. Teillä monilla on näitä värejä. Nämä on puolipeiteväriä. Niillä voi maalata yhtä ohuesti ja kuultavasti kuin tavallisilla vesiväreillä. Mutta näillä saa vähän paksummin. Ja näitä peitevärejä on sitten niinkin paksuja, että niitä on joko pullossa, tai ne on sellaista vellimäistä, tai putkilossa, tuubissa, niin kuin hammastahna. Vesivärejä myöskin, ihan taiteilijavesivärejä on niissä putkissa. Niitä vaan on aloittelijan vaikea käyttää siinä suhteessa, että niistä menee paljon hukkaan, kun ne pitää pusertaa jonnekin paletille tai jollekin paperille ja siitä ottaa. Mutta kun tottuu tähän, niin siellä on hyvin hyvälaatuisia värejä. No sitten minä näytän tässä, mulla on useita näitä tämmöisiä pelti, sanoisinko palettia näitäkin. Tähän voi lisätä ja ottaa pois värejä. Ja täällä on semmoinen, täällä pohjassa semmoinen rengas, josta voi pitää, että näin voi pitää sitä kädessä, kun rupeaa maalaamaan. Ja tämä on sikäli mukava myöskin tämä. Nämä on semmoiset matalahkot kaukalot tässä, johon voi sekoittaa sen värin, sen kevyen värin, jolla aikoo tehdä jotakin pintaa. Kaikkea ei voi ottaa suoraan värinapista tai tästä väristä. Se tulee liian paksua, koska vesivärimaalauksessa, akvarellimaalauksessa, se on kuultavaa tämä väritystapa. Ja voi jättää paperille myöskin valkoisia kohtia. Ei se tarvitse olla umpiummessa koko paperin pinta, eikä nurkasta nurkkaan. Minä esittelen nämä siveltimet. Mulla on tässä, nykyisin käytän paljon tätä sivellintä. Tämä on niin hyvä siitä, että se tulee aivan pieneksi tämä kärki. Sillä voi vetää vaikka kuinka ohuen viivan, mutta sillä myöskin voi maalata aivan tuommoista suurta pintaa. Näytän tässä vähän. Vaikka näin. Tätä sanotaan tämmöisen tasaisen suuren pinnan väritystä, laveraus. Se voi olla vähän vinossa, näin kaltevassa asennossa tämä, ja antaa tämän väriliemen siveltimen avulla valua alaspäin, alaspäin, alaspäin. Ja tässä voi myöskin, jos on joku taivaan väri, joka se muuttuu toiseksi tämä, niin siihen märkään pintaan, ennen kuin se ehtii kuivaa, niin siihen pannaan sitä toista väriä. Ja valutetaan. Silloin kun laverataan tämmöinen tasainen pinta, sitä ei saisi moneen kertaan ruveta sorkkimaan ja paikkailemaan. Se menee silloin pilalle. Sitten mulla on tämmöinen ihan pieni sivellin. Tämä on aivan liian pieni yleiskäyttöön. Monet lapset valitsevat, kun itse saavat valita, näin pienen. Sillä tulee semmoista pientä piperöstä. Tällä voi tietysti tehdä jotakin tarkentavia viivoja. Ja esimerkiksi nimikirjoitus, oma nimi, joka pitää aina olla taideteoksessa. Sitten on hyvä, että teillä on, tämä nyt on vähän hassun mallinen tietysti, tämä minun penaalini, tämä kynäkotelo. Tämä on aivan niin kuin kalifornialainen autorekisterilaatta. Tämä olen saanut tämän lahjaksi. Ja tässä mulla on sitten näitä kyniä ja pieni sivellin mahtuu siihen. Sivellin on sama tietenkin kuin pensseli. Siveltimellä sivellään. Ja tässä mulla on pehmeä kynä vielä
väline, jota te monet käytätte. Minä melkein aina vedän suoraan siveltimellä sen työn, minkä mä teen, olipa aihe mikä tahansa. Mutta jollei siihen pysty mielestään, niin on hyvä, että kevyesti vedetään kynällä ne pääasiat siihen paperille ennen kuin ruvetaan maalaamaan. Mutta täällä nämä nuoret taiteilijat käyttää liian paljon kumia. Ja se on semmoinen tottumus ja siitä ei tahdo päästä eroon. Että se on ihan turhaa se kumilla tuhraaminen. Vedetään niin ohut kynäviiva, että sitä ei tarvitse enää pyyhkiä pois. Tässä mulla on tämmöinen, joka pitää vuolla ja mulla on se mukana tietenkin ja teillä näkyy olevan kynän terottaja. Mulla on mukana myöskin aina tämmöinen pikku veitsi. Ei sen tarvitse olla tämmöinen. Tämä on tämmöinen visakoivusta tehty ja täällä on sisällä pieni puukko, jolla voi irrottaa sitten tämmöisestä paremmasta lehtiöstä sen paperin pois. Ja tällä voi myöskin vuolla kynää. Kyllä minullakin toki on kumi, mutta minä aika harvoin sitä käytän. Kun te valitsette lyijykynän, älkää valitko semmoista hirveän kovaa. Arkkitehti tarvitsee kovan kynän, jolla tulee selkeä viiva, mutta taiteilija valitsee pehmeämmän kynän. Ne kynien kovuus merkitään tämmöisillä kirjaimilla. H-kynät ovat kovia ja B-merkillä ovat pehmeitä. Ja niitä on numeroina asti. Tämä, mulla on tässä semmoinen, joka on B6. Ja se on aika pehmeä. Sitä ei kyllä voi oikein kumilla hangata. Se sottaa koko homman, jos se hangataan kumilla. No vielä sitten, niin näistä mun väreistä tässä. Minä olen ostanut irrallisina nämä kaikki pienet kaukalot, joita tässä on. No on näin kuin tämmöisiä ihan niin kuin pieniä muovista tehtyjä pieniä kaukaloita. Näitä on pienempiäkin, niin kuin puolet tästä. Mutta minä käytän näitä isompia. Kun minä otan niin ronskissa sitä väriä, että se pieni on mulle liian pieni. Ja tähänkin minä valitsen ne värit, mitkä minä välttämättä tarvitsen. Voi olla tietenkin valmiita vihreitä, valmiita erilaisia sinisiä, koska akvarellimaalari toimii niin nopeasti, että se on hyvä, jos on valmiina joitakin värisävyjä, joita ei tarvitse sekoitella. Mutta ehdottomasti kuuluu vesivärimaalarin taitoihin osata sekoittaa oikealla tavalla värejä, että tarvitse turhaan sitten ottaa aina vaan uutta ja oi, tämä ei tullutkaan semmoista kuin minä aioin. Minä nyt näytän tähän isolle lehtiölleni erään asian. Mulla on tässä tämmöinen, tämä on karandasliitu laatikosta, rasvaliitu. Se ei saa olla tähän tarkoitukseen, mitä minä nyt näytän. Ei saa olla taululiitu, eikä saa olla tuommoinen pehmeä pastelli, vaan se pitää olla rasvaliitu ja valkoinen. Taikka myöskin kynttilä sopii, ellei teillä ole tätä. Ja nyt minä näytän semmoista, miten voi jättää valkosta ja kuitenkin siihen laverata. Laveraus on tasaisen väripinnan levittämistä. Ja minä otan nyt tämän minun ison lehtiöni tähän. Minä teen tästä jonkinlaisen pilvimaiseman. Minä piirrän tällä rasvaliidulla ne kohdat, joihin ei saa väri tarttua. Esimerkiksi valkoisen pilven reunat. Sillä pitää aika paksusti vetää. Muuten se ei toimi. Ja minä teen tuohon veden pinnan. No niin, nyt minä laitan semmoisen väriliemen, joka on tätä taivasta.
Tässä unohdin näyttää, mulla on vielä ihan näin yksinkertainen pensseli, tämmöinen sivelin, jolla kotona te maalaatte kaapin ovea, tämmöinen mutlari. Tällä voi saada oikein tasasta hyvää pintaa. Minä teen tähän semmoisen väriliemen tuohon, tähän minun paletin syvennykseen. Se voi olla joku pieni erillinen kuppi, johon se tehdään, mutta minä teen nyt tähän. Jos sitä pitää olla paljon enemmän kuin tämä, niin tämä ei toki riitä siihen. Minä en voi tätä nostaa heti pystyyn, koska voi hiukan kaltevassa pinnassa voi pitää tätä maalausalustaa, tätä lehtiötä, kun maalaa vesiväreillä. Mutta ei kovin paljon, koska niin kuin hyvin tiedätte, se valuu. Minä vedän nyt tästä näin, kun tämä on karhea pinta, tämä vähän tulee tuommoinen rosonen tuo jälki. Tässä näkyy vähän se, mitä minä halusin opettaa, että se rasvaliidun jälki jää siihen. Siihen ei tartu väri, koska vesi ja rasva ei tykkää toisistaan. Mutta minä tätä nyt vähän parantelen. Mutta tässä minä halusin näyttää sen tosiasian, mitä tämä rasvaliitu saa aikaan. Sitä voi monella tavalla hyödyntää, tätä rasvaliidun käyttöä. Taiteilijan kaupoista voi ostaa tämmöistä. Tämä näkyy olevan myöskin Winsor & Newtonin Art Masking Fluid. Ja tämä on semmoista lientä, jolla voi tehdä saman tempun kuin tuolla rasvaliidulla. Mutta älkää panko hyvää sivellintäne tähän, tupatko. Se menee pilalle siitä. Mutta kun tällä tekee ne kohdat, mihin ei halua vesivärin tarttuvan, niin se samalla tavalla hyppää tämän yli kuin tuossa rasvaliitutyössäkin. Täällä joku teki noita koivujen runkoja tällä veti. Silloin metsässä voimme laittaa sen vihreyden ja valkoiset rungot näkyy. Saman voi tehdä tällä rasvaliidullakin. Minä vielä haluaisin tässä näyttää, kun tämä on nyt tämmöistä, että siinä on pilvetkin on yhtä sinisiä kuin taivas. Niitähän on monenlaisia pilviä, ukkospilviä ja hyvin synkkiä pilviä. Minä koitan nyt tähän laittaa semmoista vähän synkkää kohtaa. Minä olen tuolla Lapissa maalannut paljon semmoisia, joissa on oikein uhkaavia pilviä. Minä teen nyt nämä vähän uhkaaviksi pilviksi tässä näin. Usein kun katsotte tämmöisiä vaikka poutapilviä, niin se alaosa on aina vähän voimakkaampi väriltänsä. Tuo taiteilija Turner, 1700-1800-luvun välimailla elänyt englantilainen etevä maalari, maalasi öljyväreillä ja myöskin paljon vesiväreillä. Hän käytti tässä samassa tarkoituksessa kananmunaa. Se voi raapia sitä pois myöskin. Tämä. Minä laitan nyt tänne veden välkettä vähän tällä rasvaliidulla. Jos te olette tuolla Välimeren maissa matkustelleet, niin siellä se veden väri saattaa olla monta vivahdetta siinä. Siinä on aivan semmoista turkoosin sinistä. Se on niin hurmaavaa se veden välke. Ei tämä vesivärimaalaus tarvitse olla ummesta umpeen ihan. Sinne saa jäädä valkoisia. Se näyttää raikkaalta, kun siinä on vähän valkoistakin väriä. Jää. Minä panen tähän nyt myöskin vähän vihreää. Olkoon nyt joku Välimeren vesi. Usein se veden väri tulee siitä, minkälainen on taivas. Se kuvastuu.
tämmöisellä harmaalla ilmalla. Tuolla tuo meri on aika samean ja harmaan. Eikä ole niin kuin laulussa lauletaan, siniset on silmänsä se. Sitten minulta on monta kertaa kysytty, onko se meren väri, veden väri tummempi siellä horisontin lähellä vai onko se täällä edempänä. Se on hyvin erilaista. Kuten maalaatte, niin katsokaa minkälaista se on. Minä sanoisin lohdutukseksi aloittelijoille, että ei se heti tule kerralla. Se teidän työnne semmoiseksi, kun te olette unelmoineet. Niitä pitää tehdä monta, eikä masentua. Täällä kerran oli täällä Kuntokalliossa, televisioitiin semmoinen ohjelma, jossa aikuismaalarit maalasivat. Se oli silloin öljyvärimaalausta vielä tässä huoneessa. Ja haastattelija, muuten Lintuniemi, Lintu pieni, niin kuin häntä sanotaan. Kysyi multa, hän provosoi tämmöisiä kysymyksiä, että aikovatko nämä maalarit nyt, tuleeko heistä nyt kuuluisia taiteilijoita, onko se tarkoitus? No se ei suinkaan. No mitä varten ne maalaavat? Sen takia, että se tuottaa ihmiselle itselleen niin suurta tyydytystä, että hän onnistuu, hän huomaa edistyvänsä, tekee huomenna paremmin kuin on tänään tehnyt. Ja sehän se juuri on. Se ihana asia tässä maalauksessa, että huomaa osaavansa.